autokonepelin ympärillä miettimässä AY:n, eli ammattiyhdistysliikkeen osaa tässä hommassa. Ja se ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on se, että jos katsotaan Kreikkaa, Espanjaa tai New Yorkia, niin ammattiyhdistysliike marssii siellä mielenosoittajien kanssa. Ja jos me katsotaan nyt ympärillämme, niin mitä täällä on? Täällä on yksittäisiä ihmisiä. Ja okei, suurin osa teistä on tullut tänne itsensä edustajina. Mutta se olisi miellyttävää nähdä myös nämä perinteiset järjestöt mukana. Joten, mitä voidaan tehdä? Voidaan pyytää. Eli lähdettiin siitä, että me voitaisiin lähettää henkilökohtaisia kutsuja tai sitten organisoituja kutsuja kaikille Suomen liitoille siitä, että ne osallistuu tähän toimintaan sen sijaan, että ne istuisi siellä lähinnä omistajien puolella omistajien oikeuksia ajamassa tai vaihtoehtoisesti täysin hiljaa. Ja sitten semmoinen asia kanssa, että meillä on tässä listassa itse asiassa muutamia pieniä vaatimuksia, jotka muun muassa edustaa ihmisen oikeutta jatkuvaan työhön ja siihen, että ei tarvitse ottaa vastaan tuommoista väliaikaista työsopimusta, jos ei sitä itse halua. Mutta nämä kaikki vaatimukset, mitä me ollaan kirjattu tuohon, niin niiden surullinen piirre on se, että ne on esitetty yli 100 vuotta sitten ensimmäisen kerran AY-liikkeen toimesta ja nyt ollaan taas täällä uudestaan. Ja sen takia mä toivoisin, että jokainen teistä yksilönä, jos te olette liittojen jäseniä, painostakaa liittojanne. Jos te ette ole liittojen jäseniä, liittykää niihin, painostakaa niitä. Jos ei liitoista ole mihinkään, jos ei niistä ole auttamaan meitä järjestämään tähän maahan suoraa demokratiaa, niin unohdetaan ne. Tehdään uusia parempia liittoja. Mutta voisi ainakin ensin kysyä. Olen samaa mieltä. Hienoa, kiitoksia. Onko teidän, onko niin, että teidän ryhmä olisi jollain lailla jatkamassa tämän päivän jälkeen? Mielellään. Eli siis meillä ei ole varsinaista minkäännäköistä organisaatiota, hyvä jos edes puhelinnumeroiteta yhtään mitään toisillemme. Mutta jos te olette kiinnostunut millään tasolla tästä AY-asiasta, niin tulkaa tökkimään olkapäästä, tulkaa sanomaan jotain ihan mitä tahansa. Koska jonkunnäköinen organisoitu toiminta olisi tietysti suotavaa, eikä vaan se, että jokainen tekee yksinään jotain. Mahtavaa. No niin, nyt mulla on, te huomaatte, että mulla on ylimääräinen mikki tässä. Mä en tarvitse kumpaakin. Kuka